Sano, että sä kaipaat luokse mun takaisin. Sano, että sä tahdot olla kuin ennenkin. Moi, mä olen Petteri Oksanen, 40 laulaja. Olen valmistunut Sibelius Akatemian oopperakoulutuksen osastolta ja sen jälkeen ollut näyttämöillä oopperoissa, opereteissa ja musikaaleissa. Siis mä olen kulkenut mun elämääni vakavasti, vakavan musiikin poluilla. Mutta nyt mottona onkin oopperasta saippua oopperaan. Silloin Satulinna kaukamaan meille kuuluis kokonaan.